No niin, ja jatketaan sitten heti tähän perään, eli tervetuloa mukaan katsomaan, kun pelaan Morrowindia. Täällähän seikkailee tämä pikkuruinen Ricky Gervais Martin, joka on vapautettu tänne Morrowindin maakuntaan. Hän on entinen vanki ja kukaan ei oikeastaan tiedä miksi hänet on vapautettu, ja sitäkin asiaa tässä pitäisi nyt selvittää, mutta ihan ensimmäisenä meidän pitäisi käydä pöllimässä ton yhden kaverin rahat. Täällä on ilmeisesti jonkinlainen rikollisjengi, joka kiristää muilta varoja, ja ne on nyt palkannut sitten Ricky Gervais Martinin. Pitäisiköhän sanoa RGM tai joku lyhenne, toi on aika pitkä nimi, joka tällä on. Well, hello, Ricky Gervais Martin. I'm Thaver Vedrano. And this is Sidonine, Swamp Fever, Capital of the World. Taas samoja juttuja kuin aikaisemminkin. Se haukkuu noita imperiumin sotilaita. Eli ilmeisesti ollaan niinku vallatulla alueella. Käsittääkseni tää on erityisesti noitten yöhaltijoiden aluetta, tämä Morrowind, tai ainakin tämä saari, jossa tässä liikutaan. Saisinkohan mä jonkun paremman kartan näkyviin jotain kautta? Tuolta. Eli tässä näkyy toi koko alue, jossa ollaan. Me ollaan vasta pyöritty täällä, ja näistä paikoista meille on sitten kerrottu. Ja tämä käsittääkseni nyt ole se koko Morrowindi, vaikka tämä onkin tämä pelialue, joka tässä pelissä on käytössä. Ja sitten tähän saa isommaksi. Eli alun perin tähän suunniteltiin paljon isompi alue, mutta kappas, pelinteko maksaa rahaa ja vie aikaa, niin sitä visiota ei sitten ehitty läheskään siinä alkuperäisessä mittakaavassa toteuttamaan. Joten pelialue rajattiin sitten tänne. Mutta täällä mennään ja ollaan. Nyt kukaan ei kai näe, jos mä pöllin kamaa. Aha, no kannatti lukea kirja. Meidän käsin taistelutaidot nousi. En nyt lue sitä tässä. Jos joku haluaa, niin voi noin sivut, jotka äkkiä kelasin, niin katsella läpitte. Ihan itekseen. Sen kun laitatte videon pauselle ja luette sivulta. Näin, nyt ollaan täällä tornissa, johon se meidät ohjas vakoilemaan. Se yksi rikollistyyppi, mikä mahtokaan olla sen nimi, Riskar. Jees. Ja sitten jostain voidaan odottaa. Kello on nyt 1. Jos me odotetaan. Tai 3 siis. Jos me odotetaan 9 tuntia, sitten kello on 12. Odotetaan 8 tuntia ja tuolla se muuten hiipii se ukko. Sen pitäisi käydä piilottelemassa niitä aarteita jonnekin, mutta tuleeko se nyt tänne? Onpa komea tähti taivas. Siellä se menee. Ihan hauskasti toteutettu tehtävähän tää on, ei siinä mitään. Nyt varmaan tarvii pitää miekkaa kai esillä. No tuonne se nyt pysähtyy ainakin aika pitkäksi aikaa. Olisikohan sen piilo siellä? Itse asiassa mä muistan, että se on siellä, mutta ei se mitään.
pelataan tätä vähän niin kuin olisi ihan oikeasti ensimmäinen kerta. Tän alun jälkeen mä en kyllä muista sitten enää yhtään mitään. Ja täällä yön pimeydessä Kääpik RGM sitten hiipii. Ja käy vähän tuolla Stanchillä pöllimässä toisen omaisuutta. Jep. Mitäs täältä löytyy? Ensinnäkin ihan pirusti rahaa. Tiirikka ja tää on se sormus, joka sille viime jaksossa annettiin. Mä laitan sen tietty omaan sormeeni. Nyt tuli myös mieleen, että vois jossain vaiheessa varmaan tallentaakin. Eli klikkaillaan tosta quick saveä ja jatketaan eteenpäin. Tämähän on siis semmonen peli, että ihan varmasti tulen tässä kuolemaan useat kerrat. Joten sitäkin suuremmalla syyllä tallentelen. Ihan turhaa en nyt yritän latailla. Siinä oli joku avain. Warehouse key. Mitenköhän mä voisin juksata sua? Tuus tänne. Hop hop. Nyt sä jäät vahtiin. Onko mä nyt pöllitto? Mitä tapahtuu, jos pöllit? Aha. No, sakkoja antaa 12 kultaa. Ota siitä. Keep moving. Voinko mä varastaa ton ja sit vaan tiputtaa sen maahan? Katsotaas. Kolmesataa. No, kallis homma. I'm listening. Nyt mä voin ottaa se avaimen. Joo, ja se on varmaan sit tänne. Onks täällä ketään? Huhuu. No niin, nyt ollaan sitten niinku ihan oikealla ryöstöretkellä. Me noita pulloja ehkä tarvitaan. Näitä alkemian raaka-aineita. Tämä tyyppi on alkemisti tai osa alkemiaa, niin totta kai niitä viedään. Tosi kömpelö kyllä tämä. Ei nyt tuolla take all-nappi, niin käytetään sitä. Onko näillä joku arvo? Kirja. This appears to be the records of incoming and outgoing shipments, complete with dates and business partners. Ja onkohan sillä mitään hyötyä tai arvoa? No, käydään näitä läpi ja hei, tuolla lukee heavy. Okei, no niin. Mä aikaisemmin ihmettelin, että tää on light armoria. Jees, sehän on ihan meidän juttuja. Onks muuta mitä tarvitaan? Ei varmaan. Tallennetaan taas. Mua vähän pelottaa nimittäin mennä tuonne ulos. Koska voi olla, että joku meidät bongaa nämä varusteet päällä. Onko täällä ketään?
hiukan huonosti vartioitu tää näiden varasto. Moon sugar. Se toi on huume. Tässä oli joku huume tässä pelissä. Noi. Mä nyt itse asiassa vien noi raskaatkin armorit ja aseet, koska mä voin aina käydä myymässä. Vähän alkomahoolia. Tyyny. Otan nyt noin arvokkaimmat kamat. Ihan sillä lailla kohtuu röyhkeästi tyyppi on vapautettu vankilasta, niin eka asia mitä se tekee, niin se lähtee ryöstelemään muiden kamoja. Meidänhän pitäisi mennä sille Nordille viemään sen yhden haltijan rahat, jotka me käytiin äsken hakemassa, mutta ei varmaan mikään pakota. Mä voin pitää ne rahat itselläni. Tai itse asiassa se 300 taisi olla sakko just siitä avaimesta, jolla päästiin tänne, eli plus minus nolla. Mutta se oli ihan hyvä diili, koska mä oon ihan varma, että täältä pöllii kamaa, niin joo, mennään pois. Niin kun tuolta pöllii vähän kamaa, niin me saadaan varmasti enemmän rahaa siitä. Hyvä, näin tunnista omia varusteita. Mut nyt sinne jäi se yksi heavy armor, jonka mä kyllä haluan myös myydä, eli mennäs. Lisäksi tässä pelissähän on myös se, että kaikki taidot ja kyvyt kehittyy sitä mukaan, kun niitä käyttää, minkä takia esimerkiksi hyppiminen paikasta toiseen kannattaa. Niin se sitten kehittyy. Otetaan nyt nämä kaikki. No niin, nyt meillä on sitten jo liikaa tavaraa. Näitä ei saa mitenkään järjestettyä. Edelleen. Olen mulla 162. Eli 12 liikaa. Mitä mä voisin tiputtaa? Varmaan joku ase. Ton arvo on vaan 10. Nyt voi tiputtaa. Noin, nyt mä voin käydä myymässä nämä. Ai että, siellä noin 2 kuutamoa loistaa. Onkohan niitä lisää? Tulee sudet, jotka ulvoo. Olisiko ne ihmissusia? Tulee joku jättimäinen rapu. Onks noin ne, mitä mä tapoin? Taitaa olla. No niin. Käyväs kauppaa. You will have to get rid of that moon sugar if you want any services from me. I don't want any trouble. Okei, okay, eli se on varmaan sitä huumehetta. Missä se täällä oli? Käykö nyt kauppa? Ja skooma on toinen, mitä ei saa myydä. No onko se sitten kivempi, että ne kamat löytyy tuosta sun kaupan lattialta, kuin se, että sä et suostu käymään niistä kauppaa?
No itse asiassa meillä on spear-kyky. Tää on aika huono. Pistetään se pois. Kilvet pois. Tuo pois. Kenkiäkään ei tarvita. Onks toi nyt se meidän ainut jousipyssy? Joo, emme mitään muuta taidettu löytää. No niin, paljon sä maksat? 136. Se sopii hyvin. Mä en varmaan tee kyllä noilla mitään, niin jätetään ne siihen. Sä myyt kaikkea mielenkiintoista, mutta jääköön nyt. Onks meillä mitään soihtua tai sellaista? Ei, pitää pölliä joku kynttilä tai semmonen. Näin. Pitäisköhän meidän lähteä sitten sinne yhteen luolastoon, josta toi joku puhui aikaisemmin. Mitä se sanoi? Täällä pitäisi jossain olla niitä rosvoja. Mulla on hämärä muistikuva kyllä siitäkin, että täällä on joku luola. Yes. Niin hypitäis vähän, niin... This is a wondrous encounter. Welcome. Ai niin, sä oot se, jolta mä pöllin ne kamat. Eikä mä nyt antanut sitä pois. Jes, eli se ei tiedä, että me vietiin se tavara. Fargo. Kylän idiootti. Just. Okei, täällä on toi Stilt Rideri, vai Silt Rider, mikä sen nimi oli. Ja täällä on sen luola. Nyt meillä on vähän paremmat varusteet, joten ehkä me mennään kurmoittamaan sitten rosmoja. Voimme vähän kukkia, mutta se ei ole ehkä nyt ajankohtaista. Tämä on muuten aika pimeä tää ruutu, mä en tiedä yhtään miten se näyttää siellä videolla päin, mutta se selvinnee. Nyt teen tommosen ihan oikean tallennuksen. Laitetaan tähän, että rosvojen luolalla. Ja sit mennään. Jaha, sieltä heti. Hetkinen. Mulla ei ollut noita... Oi tuska. No älä nyt hakkaa. Mulla oli kyllä toi niinku... jousipyssy laitettuna, mutta ei mitään nuolia. Tyhjää tota... jousta sitten siinä. Sä ootkin aika sähäkkä. Muistaakseni tässä pelissä on tosi tärkeä, että toi Endurance, joka on toi vihreä mittari tuolla, on tarpeeksi voimakas. Koska se vaikuttaa noihin nopan heittoihin. Tällähän on kaikkein hyvää. Noin, Ilko silleen melkein riisutti. Tähän väliin pieni paussi, tuolla kävi ovi, niin käyn katsomassa, mikä meininki. Palaillaan tuota pikoa.
No niin, täällä taas ja tästä sitten jatketaan. Eli ensimmäinen rosvo on nyt kuulkaa sitten niitattu ja katsotaan voidaanko me hivoida levätä. Täällä on vihollisia lähellä. Mä melkein menisin sitten tonne ulos. Ja ollaan niin kauan täällä, että parannutaan, paitsi sieltähän tulee rotta. Mutta rotta ei maha meille mitään. Sitten vähän rotan lihaa. Jatketaan lepäilyä ja sitten mennään takas tonne luolaan. Ja tallennan nyt saman tien, niin ei joudu sitten uusiksi tota yhtä muikkelia tappamaan. Onks mulla nyt sitten... Oh. Mä en varmaan voi millään peruuttaa tätä ampumista. No, se meni siihen. Yksi nuoli. Olisiko mun strategia on mennä tän jousipyssyn kaa ja ampua noita ensin kaukaa ja... Sit vasta alkaa hakata lähempää. Tuolla ainakin joku. Täällä on jotain orja. Eikö sokki? Siinä luki joku slave key. You have questions. This scent is new. Mä en pysty teille niinku puhua. Okei. Okay. No. Hei! Mitä mä nyt tein? This one is no more. Just näin. Tän takia on hyvä välillä tallentaa, koska tuo ei suinkaan ollut mun tarkoitus haastaa noita orjia mihinkään taisteluun. Mä halusin vapauttaa ne, mutta se nyt jostain syystä onnistui. Jaha, hän bongas meidät. Oho. No niin, siinä ei kauaa mennyt, se tappoi meidät. Koitetaan sitten taas uusiksi. Kervais Martin taistelee urheasti. Yes, siinä meni. Uskomaton säätö, mutta ukko makaa maassa. Huh. No, viedään kaikki. Armor rating 7. Onks tää parempi kuin noi meidän nykyiset kengät? Näyttäisi olevan about samaa. Uhu. Näin kuulkaa. Sitten jatkuu. Käydään vapauttaa noi orjat myöhemmin, jos se nyt on edes mahdollista. Vai hei, me taidettiin olla tuossa hiipimismoodissa, jolloin se yritti tietty ryöstää ne. Sen takia se ei puhunut niille. Joten otetaan uusi yritys. Noin, nyt mä hiivin. Nyt mä en hiivi. Voinko mä puhua sun? Voin. Do you have the key to those praises? K
Can you let me go free? Totta kai. Vapautetaan teidän kaikki. Yes, honored guest. No niin, menkää. Hop hop. Ei sitten. Näin kuulkaa Ricky Gervais on varas, tai anteeksi, Ricky Gervais Martin on varas, jolla on sydän. Now you die. Maybe. Älä nyt huido sillä. Ei noppa on niin hirveästi suosi. Noin. Sulla oli kans vaikka mitä. Heittotähtiä, siistiä. No näillä ei oo hirveästi. Mä en tiedä, mutta ehkä tomme voin ottaa. No, muut saa jäädä. Taas pitäisi lepäillä, mutta voikohan täällä nyt levätä? Nääkin on ihan ok näköisiä nää luolastot itse asiassa. Muistelin, että ne on paljon jotenkin synkemmän näköisiä, mutta ehkä noi modaukset on tehnyt näihinkin tehtävänsä. Vaikka kyllähän näissäkin tietty aika näkyy, että ihan viimeisen päälle on mennä tänne. Jaha. Riittääkö happi? Täällä ainakin voi käydä ylhäällä. Joku ruumis. Täällä nyt mitä? Joku vähän rahaa. Paperia. Toi vaikuttaa hyvältä. Nuija. Paino 15. Vielä pystyttäis kantaa. Ei oo hirveä arvokas. En mä nuijalla mitään. Okei, sit vaan takaisin. Joo, mutta täytyy sanoa, että yllättävänkin paljon dikkailen tästä. Vaikka silloin aikanaan en niin innoissani ehkä ollutkaan. Mä en oikeastaan ikinä ollut mikään fantasia-ihminen. Jotenkin toi skifi on enemmän semmonen, josta tykkään, mutta hauskaa tämäkin on. Ehkä tähän pääsee sisälle, kun tätä aikansa pelaa. Se on myös yksi syy, miksi mä ajattelin tätä nauhoittaa, että on vähän jonkinlaista painetta sitten pelata peli loppuun. No ei me tätä tarvita. Se on, kun kaikkea ei voi viedä. Kantokyky ei riitä. Steel daikatana. Harmi, että se on long blade, mutta rahaa siitä saa. Joten se otetaan kyllä talteen ja myyään pois. Huumehia. Ja nyt tuli sitten. Mitta täyteen. Katsotaas.
Niitä on kahdet kappaleet, niin toisia ei tarvita. No, varmaan jotain jää huomaamatta, kun näillä tätä ryöstösaalista tuntuu täällä luolassa olevan, mutta tää jatkuu vielä. Jaa, kappas. Mitäköhän pahaa täältä löytyy? Taas on mennyt vähän ehkä video yliajalle, mutta mä en nyt kyllä sitä keskeytä, koska ehdottomasti haluan pelata tämän homman loppuun. Ja mä luulen, että hirveän pitkään tää luolasto ei enää voi kestää, että eiköhän täältä perille päästä. Mihinköhän me vaan ollaan nyt joutumassa? Tää liikkuminenhan tässä pelissä on tosi hidasta. Senkin takia voisin taas tallentaa, ettei tarvi uida tätä samaa pätkää uusiksi. Et vasta myöhemmin toi tyyppi sitten kerryttää nopeutta lisää, kun sen taidot vähän kehittyy. Kuulostaa, että täällä on joku rotta jossa. Noin, nyt saatiin tämmöstä ilosta luola musiikkia. No, pääseksä sinne? No rottahan se siellä. Onpa iso ja ruma. Kuin jättiläisrotta. Eikö veteen ole? Stupid. Mä oon vaan liian lähellä. Noin. Otetaan vähän rotanlihaa ja tutkaillaan tää paikka loppuun. Onks täällä vielä jotain hyvää? Joku luuranko ja rahaa. Rahan tulo ei voi estää. Onko mulla on tommonen leppi? Tarvit toista. No ei nyt hirveän hyvää lupaa tommoset. Mut toi on right. Niin vaihdetaan tämä. Sitten nyt. Tuohon. Vai eikö vaiheta? Eikö se vaihtuu tuohon? Noni. Eli ei mulla olisi tuota leftiä. Mulla on joku braceri, mutta se on eri kohta. Mennään sitten takas. Käydään hakees. Tää on tehokas kaveri tää Riki, koska tää kerää muiden jätteet ja ottaa ne omaan käyttöön. Ja mitäs me heitetään sitten pois? Joku, joka painaa liikaa. Nää. Voi voi voi. Tää on niin kömpelö. Tai tämmönen ei kömpelö. Vaan tämmönen hintelä kaveri, että tää ei pysty kauhean raskaita kuormia raahaamaan mukana. No niin, ja katsotaan mihin Riki sitten päätyy. No niin, me tultiin takas tänne. Täällä ei varmaan muuta olekaan. Näin. Ja se on kuulkaa nyt semmonen juttu, että tämä luola on nyt sit pengottu. Ei ihan läpikotaisin, varmasti jää jotain löytämättä, mutta ihan tarpeeksi hyvä saalis me mun mielestä tuolta saatiin, joten lähdetään pihalle ja
seuraava video voitaisiin aloittaa sitten sillä, että käydään kauppaamassa noi löydetyt kamat tuolle kauppiaalle ja sitten mahdollisesti, kuulkaa, jätetään tämä tuppukylä Morrowindin Kouvola ja marssitaan jonnekin suurempaan maailmaan ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Mä juoksen vielä tonne kaupalle, niin saan tallennettua tämän pelin sinne, niin muistetaan, että mitä oltiin tekemässä. Oo, kaunis auringon nousu. Joo, kyllä mä dikkaan tätä peliä kaikkien vuosien jälkeen. Tähän laitetaan sitten, että myy ryöstösaalis. How are you? Ja kiitoksia oikein paljon, kun olette olleet mukana seuraamassa tätä mun pelaamistani. Me palataan Ricky Gervaisin kanssa taas tänne Morrowindiin joku toinen kerta. Todennäköisesti ennemmin kuin myöhemmin. Ja toivon, että olette silloinkin mukana. Kiitoksia oikein paljon ja se on morjes!